Viikossa kiekkoesittely. Tässä esittelen kiekkoni. Eli tässä on Dickmanian DT. Tää on semmonen hyvä suorien kiekkoihin, suoriin heittoihin. Ei hirveesti koodraa. Oikealle eikä vasemmalla menee aika suoraan. Sitten siinä on Innovan Dragoni. Tää pysyy vedenpinnalla. Tää on siitä hyvä ja aika hyvä aloittelijan kiekkokin. Että pikkasen on reunat vähän naarmuutunut, mutta kyllä tällä vie heittää vaan kyttään kouliin. Siinä on Innovan Hiineski. Tää on kans hyvä aloittelijan kiekko. Vähän samanlainen kuin tää Dragoni, mutta siinä on vähän enemmän liukua, lipeä. Semmonen. Sitten siinä on Dickmania Freikki Power Driveri. Vaatii vähän voimaa täällä heittää. Sitten siinä on Provaho. Tää vaatii tosi paljon voimaa täällä. En oikein itsekään sovi tää kiekko täällä niin paljon vasemmalle, että on aika vaikea heittää. Tällä. Tää on kans vettä kestävä, että jos tää veteen jää, niin pysyy pinnalla. Ei uppoo. Sitten siinä on Samppion Katania. Tosi pitkän matkan driverin, jos testannut vielä. Sitten on näitä kuplamuoja, nyt päässyt vielä testaamaan. On täällä vielä tämmönen ilma, ettei oikein voi. On paljon lunta vielä. Pitää vielä pari kuukautta odotella ennen kuin pääsee heittämään. En ole vielä testannut näitä uusia kuplamuoja kiekkoja, millä näitä sitten lähteekö. En tiedä. Bossia, Destroyeria, Bossia ja Frightia. Siinä on Sidewinter Innova Star-muovilla. Tää on kas hyvä aloittelijalle. Tai miksei vähän enemmän jo pelanneille. Tässä on oikein kunnon pitkän matka kiekko, että tää vaatii jo voimaa. Tällä on pitkiä siivuja saada. Siinä on näitä kuplamuovia kanssa. Kuplamuovin kotona, en päästä tätäkään vielä testaamaan. Siinä on Dickmanian Crazy. Tämä on sama kuin toi Innova Sidewinteri. Siinä on TX Leopardi Misprintti. Vähän halvempi kiekkoversio, vähän kuvapilalla. Mutta ei vaikuta mitään heittoon tommonen. Tekostar muovilla Roadrunneri. Aika paljon oikeille vievä kiekko, että täällä saa hyvin oikeille kääntäviä heittoja. Sitten Innovan T-pirtti, tää on aika kulunut jo. Reunat mennyt ihan lommulle. Mutta kyllä täällä ehkä vie heittää. Vaikuttaa jo vähän heittoihinkin kyllä naarmut. Sitten siinä on Dickmanian Gremlini. Hyvä
pienten väylien avauskiekko, mitarikiekko. Tällä voi avata noita pienempiäkin väyliä, 50-metrisiä väyliä. Sitten Innovan C-tahri. Tää on hyvä aloittelijan kiekko. Vaan 6 nopeutta, tätä ei vaadi paljon voimaa. Tää on vielä enemmän aloittelijalle. Tää Leopardi. Tällä melkein kannattaa aloittaa frisbeegolfi tällä kiekolla. Jos olette aloittamassa frisbeegolfia, niin ostakaa driveriksi Leopardi, niin se on hyvä aloitella. Sitten näitä mitarikiekkoja. Siinä on sarkki. Täällä voi sitten noita keskimatkaheittoja, jatkoheittoja heitellä. Siinä on Wolf ja mitarikiekko kanssa, mutta tää vie ehkä enemmän oikealle. Ja tällä voi heittää niinku näitä kämmeheittoja tällä niinku. Hyviä pieniä oikealle kääntyviä parinkymmenen metrin heittoja voi heitellä tällä. Siinä on kanssa mitari, mä en ole testannut tätä. Tää on vähän suorempaa lentävä mitari. Sitten on putteriosasto. Innova Rhino, joka on vähän pitemmille puteille tarkoitettu. Sitten Stigmanian Pyko-putteri. Tässä on hyvä lähiputteri, että tällä sitten noita lähiheittoja Innovan Sonicki. Tätä on tämmönen, jää hyvin korin, niin ei tuu ketjusta pihalle eikä tää hirveästi lähde rolloonko. Tälleen.